moro! Tässä olisi meikällinen scooter-tsekki. Aloitetaan ylhäältä. Grippeinä on Flavorin Purplet gripit. Sitten Tango Addictin Johan Moreau. Sitten Kubarsin SCS ja Bluntin Battle Headsetti. Sitten tulee Kubarsin Zero Offset Forkki ja Anakudan rengas. Sitten on vielä Kubarsin jointtipeki. Laakereista en tiedä yhtään mitään, mutta silloin pani. Ja Inte-jarru. Ei oo jarrua. Sitten on Madin Nitro-mekki. Ja takanakin Anakudan rengas. Laakerista en tiedä. Ja Droppista. Se vies. Klippeja. Klippejä tulee sitten. Ja! Molemmat ländivät sen.